ensinnäkin kiitokset tuolle meidän joukkueelle, oli sitkeä taas tota, ja tota, usko omaa juttuunsa ja tota, tultiin takaa vielä ohi. Tuto on huippujoukkue, se on hyvin valmennettu joukkue ja tota, pelaa hienoa jääkiekkoa. Ja sitten täältä Ikan koulusta syntyy uusia tähtiä suomalaisen jääkiekon kartalle Hakulisen johdolla, niin, se nostaa vielä tämän meidän. Iso kunnioitus Ika ja Tutoa kohtaan, niin sen takia nostaa vielä tämän joukkueen tota, suoritusta. Olen ylpeä heistä. Kiitos. Paras seitsemästä, kun miekkaillaan, niin se pitää ansaita se ja me ei ansaittu sitä ja kesästä asti tahkottu juttu, niin se päättyy ikävästi ja sille ei nyt enää voi mitään ja sillä siisti.